Jaa, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin seuraamaan lisää Lego Batman 3 pientä kotsoma läpi peluuteen. Lähtee käyntiin osaan 7, jätkämme tykkäys, jos haluatte nähdä lisää, jatketaan siitä mihin viimeksi jäätiin, kun yritämme pelastaa nyt Supermania putoamiselta. Joo, okei, okei. Pystykö mä mitenkään, että kun enää pystyy nopein putoamaan. Hei, tossa on minikitti! Ei, come on, melkein sai sen. Täältä tullaan! Tää on kyllä aika oudon näkynyt on pättiksen putoaminen. Okay. So, you guys heard? I'm in charge. First on the agenda. Oh, I'd love to give it a go. Thanks. Anybody else know how to fly it? If I wasn't terrified of catching a virus, I could link up with the ship. You'll be fine. Give it a shot. Yes, my brother is right. We're a team. No bonds can hold a Thanagarian warrior. Ah, näin level completed. No olisi voinut tähän jättää sitten viime jakso. No, mitä pienistä, jatketaan heti suoraan. Eiku tämä video olikin tässä, näin olisi kyllä hyvin pitkä video. No niin, ja sieltä paljon me saatiin Lego-mittari. Tää, 84%, miten noinkin paljon mukaan? Add a wasting pearl! Mä aina sanon oikeastaan, joka ikinen kerta. Ei löytty yhtä, ei saatu yhtä minikittiä. Siinä on matkan varrella yksi, mutta ei saatu. Noin. Continue. My day. It is a relief to see you, Green Lantern of Sector 28. How? What happened to you? Long story. The explosion blew me all the way back to Oa. Where is everybody? That is also a long story. We need to locate them. Okay. Saanko kysyä, että miksi niinku Pattiksen Wonder Woman piti mennä auttamaan tuota Supermania, kun eikö se ole Superman, eikö sen pitäisi selvitä ihan hyvin tuommoisesta pudotuksesta, kun se on Superman. It's motherfucking Superman. Elikkä minne päin, mihin nää... Tuo hyvä, kun tää Green Lantern näytti äsken siltä, mikä sen, mä en muista sen nimen, mutta ihmeperässä se pahis, se oranssi, oli oranssitukkainen tyyppi. En nyt tuu mieleen, kuka se nyt oli, niin... Ihan näytti siltä, hemmetti. Hetkone. I need you. Aha. Mitä? Onko sulla mitään? Eiku niin, sä pystyy miettimään mutta tämmöseksi. Mutta ei auta. Ja me tarvitaan luvan kaksistaan täällä vai mitä? Ai ai, mukava lentää. Hop. Okei, se näyttää tänne päin. Mä en jaksa puhua sun kanssa. Hetkinen, mitä tää vipu tekee? Okei. Se käänsi tuon tosta. Mitä? Koneen. Onko tää joku buslet? Ei mun pitänyt kyllä hamsteripallo ottaa. Juu! Käykös tää?
tossa. Siis tää? Mikä idea tässä nyt on? Hetkone. Aktivoituisko nää? Pitääkö mun nää niinku järjestyä sillä vettä? Kokkelaapa. Mitäs mä menen? No en mä tiedä, minä en jaksa alkaa ton kanssa väsertämään. Ei se varmaan edes tärkeä. Control room! Aha. Mitäs me täällä niinku tutkitaan? Ei, mitäs? Mä en kallu, että Hell of Justice, sillä Hall of Justice. Arju Sure. No, onko täällä jotain muitakin? Hetkonen. Tulla tuo. Ja tulla tuo. Täällä on Batcave. Eiku jaa, se näyttää jo sitä, minne meidän pitää mennä. Minä tuossa lukkeekin tää story. Are you sure? Tänään mä oon varma, että lukio siinä äskössä, että story. Mutta tuo tolleen hehku, niin mennään sinne kivasti. Where shall we land? Gotham City, I guess. Man, what if I hit something? You no need be scared, robot man. Bundy, believe me. I hope Superman is all right. I'm so worried about him. I'm sure he's fine. That lovely Batman will save him. Never thought I'd say this, but I liked you guys better before. What? What happened? I had to save you again. You mean after I saved the Earth? Whatever. Let's go. Wait. The Eiffel Tower doesn't look quite right. It's fine. Come on. There. That's better. I said I think we should go. You deprived me of your world. Now, I will have to be content with your cities. Okay. Trinity of pathetic superfools. You're only delaying the inevitable. Hey, delaying the inevitable. Nyt kun mä rupesin miettimään tuota Lex Luthorille, että voi ei, toivottavasti Superman on kunnossa, niin onko se nyt, kun ne sai siitä niinku ihmeellistä säteistä, niin että muuttuko ne nyt silleen jotenkin? Koska mä ainakin aluksi luulin, että se niinku mä oon sillä, että se niinku ihan läpäällä vaan sanoi, että olen niin huolissani hänestä sille, että se ei tarvita sitä, mutta nyt mä vähän alan miettiä tämä koko juttu. Noin. Let's smash this thing. No, mistä teitä tulee? Hei, hei, älkää sampuko. Suurennus säden vaan. It looks like that shrink ray has a reverse mode. Superman, we need you. Come on, Batman. Don't you have a suit that goes underwater or something? No, eiköhän täältä löydy. Koska Wayne Enterprise. Scuba suit. Viimeinen pukumme. Okay, enough with the fashion show. Get in that river and look around already! Batman on allowed him to go on the water and go and hide. Joo. Selvä.
Mä oon pysty kävelemään täällä. Pystykö muuten menemään tuonne? Voi ei. Minun arkkiviholliseni aita. Mutta Supermanhän pystyy. Joo, se pystyy ihan vaan lentämään. Olisi pikkus ollut vähän vihainen, jos oikeesti tää ei pystyisi. Hei, voisit sä nyt perhaan laskeutua? Joo, lopeta nyt se hemmetin jäähenkäily. Noo. Green Lantern, eipä on nyt paikalla ikävä kyllä. Näillä ei pysty ilmeisesti tekemään mitään. Tuohon tarvitaan pättistää. Aha, se kutisti meidät. Miten pirussa mä pääsen tonne? Hetkone. Sitä vilkkuu sille, että he. Noin. Minä. Mä jäin jumiin! Noniin, hyppää. Älä mene sinne, kun vois sä tulla pintaan. Noin! Au. Ainakin mä oon supernopee. Noin, eteenpäin sitten vaan. Ja näpytetään sitten nämä, mitä täs tekee. Taas minikittejä sieltä. Mutta mä nyt en niitä muutenkaan kerran, niin mitä mä turha nyt näitä oikein teen. Hop. No voi voi. Eipä preijänki oikein kinosta. Miks tää yhtäkkiä vaihto puvuun, kun mä etes painan mitään sillä, että vaihan pukua nappu. Noin. Vedetäs tää täältä. Poisa. Tai sitten meidät kutista. I think you're confusing bravery with outright foolishness. It's a me, Mario. No. Paljon teitä tulee nyt oikeesti. Voisitteko lopettaa tulonne? Avaan teet tätä liikettä, kun tää. Jos mä. Oho, apua, mä oon pikku pättis. Vaikka teen kyllä yhtä paljon damagea. Just because he suggested it. Hey, the buses here are bright red. And the taxi cabs are black. I kind of like this place. I'm still faster than the trains here, right? Siis mennäänkö tää nyt sille, että me mennään niinku eri kaupunkeja sitten se kutistaa ja mennään seuraavaan. Toivottavasti se ei oo sille. Ne
ja päästä ilmeisesti tästä läpi. Ai, tässä oli tämmönen. Mä luulen, että tää oli paljon syvempi. Habuski. Kaboom. Go away. Okei. Olinkin jo tekemässäni. Okei, okay, Herikko ottaa hetkinen tuosta. Vedetään tuo alas. Noin, me päästään sitten tästä yli. Osui sitten omas. Onko tää Supermanin heiniä vai? Eiku ei näköjään. No. Paitsi no Superman voi tähän hoitaa, vaikka Pattiksellä on se avaruuspuku, mutta annetaan nyt Supermaninkin tehdä jotain. Niin. Mitten? No niin, nyt tässä rikkoontu. Oh yeah. Siis tuntuu niin tyhmältä, että nämä talot on näin pikkosia verrattuna meihin. Nuoko on muka ovia, jos on niin aika pienet ovet, hemmetin meidän jalan kokosia. Aha, mitä nää nyt suurennat eteemme? The people. I don't see any people around here. Noin. Mene muualle. Tuhoudu. Aha, joo. Nyt tää sähköpuku sitten käyttö. Noin ja sitten mitä? Mun taas käyttää mun sensoria pukua. Kyllä vaan. Annetaan nyt senkin tehdä jotain. Tässä kun on ollut Pattikseen Supermania nyt, me annetaan Wonder Womanikin tehdä jotain. Noin. Au. Mikäs tää on? No mene muualla. Siis mitä ihmettä, tää ei antanut mun liikkua se jonkun sekunnin ajan. Minne matka, Brainiac? En tiedä edes minne mä oon menossa. Mä oon mene. Okei. Okay. Mites tästä sitten pääsee? Pystyskö Pattis mennä niinku tuolta veden alta, että vaikuttaako se siitä? Hei, Superman! We need you! Hei, tuossa on jotain. Taisi ottaa sivuhommaa varmaankin. Okei, sieltä tarvii Plastic Manin, mutta eipä ole nytte. Mä en kyllä tiedä, että pystyy näitä jotenkin sille vaihtaa kesken kaiken sille johonkin ihan eri hahmo, ei varma. Paitsi no, varmaan sitten, kun näissä ilmeisesti pystyy sitä käymään, kun on vetänyt tarinalla, että näissä pystyy sille käymään keräämässä nämä kaikki jutut. Siis mitä? Voisit sä... Siis miksi sun pitää laskeutua, että sä voit... Ei herra jumala. Siis ei oikeesti. No vaikka tästä toi, mutta miksi sä voi ilmassa tehdä sitä sun laserkatsetta? Noin. Jee. Yeah.
maa siitä platformeja, josta kuinka sopivasti sinä seurat just semmoisen päällä. Tää. Hop. Hup. Jees. Aha. No noin. Sinne niin. Okei, okay, päästäkö tänne? Ei päästä. Okei, okay, sähköpuku siis käyttöön. Siitä voi jo päätellä, kun on vähän sähköä, niin eiköhän siitä sitten sähköpukua tarvi. Prä, prä, prä. There. Brainiac's going to shrink the palace. So rich with history. This will make a fine addition to my collection. No, no, no. Apua. Oi herra, jästä mitä sokit sieltä. Oh. Yeah. Sori, vähän sokeeraan teitä. Tää ei taas mennä. Kutistaa paikan, menemme eri paikkaan. Hop. Parasta olla, että tää on viimeinen sille, että tää leveli on sitten siinä. Määh! Miks se on sille määh? Wow. If we could redirect that shrink ray back towards him, I think Brainiac deserves a taste of his own medicine. Tuotas tuo. No noin. No sitten näköjään saa näitä hemetin minikittihommeleita. 2/5. Pitää vaan löytää nää. Tallennuspiste kyllä vaan. Save and continue. Täällä näin, hei Romulus! Tähän tänne päin. Paitsi mä käyn äkkiä hakemassa täältä näin. Kun kerta näin helppo, niin tuolla on viimeinen. Miks sun pitää laskeutua? Miks sä voi ilmassa käyttää tuolla laserkatsetta? Tai sitten se on joku erinen näppi. Näppäin. Mitä pitää käyttää? Wow. No niin. Hehe, kutistaa sinut. Let's get him. Äkkiä! Turpaan! Nouse nyt saakeli! No, käy sen oikein. You fools! Let's finish this metal monster! Haja! Such pitiful creatures! You're not worthy of facing Brainiac. Miksi sä sanoit, että Brainiac? Miksi sä sanoit, että Brainiac? Pitää aina niin hyvin eeppisellä äänellä, jos on Brainiac. No siellä on lisää. No noin. Jees. Mitäs tän kans sitten? Mitäs teet? No niin, sieltä seuraava. Come on!
Noin. Miksi ei se tehnyt mitään? Ei, hallo? Tähtäisikö tänne päin? Noin, nyt tässä tekee. No! You dare to attack Brainiac? Oh, sieltä pätärängillä. How is this possible? No, I don't know. It's already too late! Your planet belongs to me now! Noin, on niin pienet, en minä nähäkään tässä näitä. Apu, älä tuu sen säteeskossa. No, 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 where are you going? Noin. Hiu! Vielä 8. Ja sieltähän ne ilmestyy. Mä vaan lyön minne sattuu, mä en välitä ketään väliä. Kun nää kumminkin spamnaa uudestaan sitten nää tiimillä, jos vähän kivasti vähän lyön niitä. No niin, sitten tuosta seuraava lautanen. Joka pitää ihan ite kääntää. I am Brainiac. I am not programmed to fail. No, you failed. Mamma mia! Computer, identify! This time! I won't let you stop me! Europe against it. It. Se. No, saatiin sieltä uusi trofi. Ja mä voisin ehkä lopettaa sitten videon kivasti sitten tähän. Paljonko mä saatiin Lego-mittari? 57, no vähän yli puolet kumminkin. Vaikka mä en edes yritäkään kerää tuota Lego-mittaria, muuten sitä tulee mukaan kun tappelee, niin Legoja vaan tulee. Sieltä yksi minikitti saatiin. Pää 8. Continue story. No. No mä voisin itse asiassa laittaa tuossa continue story ja sitten tallentaa sitten heti seuraavan niinku tallennuspisteeseen. Mä veikkaan, että se tulee kutskenen jälkeen, että no katsotaan saman tien vielä se. Control room. Missä on tallennuspiste? Onko tää? Täältä voi valita sitten niinku hahmo. Mutta minä tarvitsen tallennuspisteen perään. No ehkä mä oisin pelata nyt siihen asti, että saa se tallennuspiste. Jos tää nyt tässä välissä edes nääkään, niin tehdäänpä tämä hommeli äkkiä tästä. Okei. Pau. Brainiac. Oput. Sehän meni hyvin. Ihan pirun hyvin. En mä pääse tosta. Pääsenkö? Tänä testis. Pääsen. Tää oli ihan kuin joku wipeout. Noin. Varotan, ettei mitä pudoteta. Eihän oo lähde pois tosta. Ei taida. Tulkaa
platformi sieltä. Ja noin, ja siellä itse Brainiac. Oh. Sano vaan, että meidän pitää 3 kertaa tää hoita. En ois muuten yhtään yllättynyt, jos pitäis 3 kertaa. Ik. Okei. Okay. No noin. Jees. Ik. No mitä, ei hypänny. Se ei hypännyt. Onneksi se jatkuu suoraan tästä, että kokonaan uudestaan, että... Jees, ja vielä yhdesti vai mitä? Joo. Tai ainakin oletan, että se on nyt vielä viimeinen kerta. Mitä nää punaiset tyypit on? Hii! Oh. Mihin tää vie mua? No nyt tää vei mut ihan minne sattuu. Okei, mun pitää näistä vaan varoa noita. Noin. Brainiac, täältä tullaan. Ja väärä suuta. Tede. Noin. Eikö tää oikee tie? Nyt täältä tullaan. Here I come. Mitäs mä hoidan tämän? Hii! Yeah. Et pärjää nyt meitsille. Brainiac is heading for Gotham, Batman. Right. Mind. This one. Oh, and this one. Flash, you probably want to put those back. Okay. Can I have your belt? Where are all the poor people? They're probably hiding inside, afraid we're gonna stomp on them. Oh, I love you guys. Look, it's Brainiac. Ah, it's a giant skull. Ah! I cannot get away from them. Attack my minions. Okei, siis tää on tää kaupunki ilmeisesti on sille niinku kutistettu, mutta se yrittää kutistaa nää vielä pienemmäksi. Kun nääkin oli just silleen tossa kutskinessa, että he toivottavasti ei niinku astunut te ihmisten päälle sitten. Au. Missä sä tallennut pisteen, kun sitä tarvii? Tuntuu, että ne tulee melkein joka otteessa, mutta nyt ei. Nyt ei sitten suosta tulemaan. Otetaan tää puku. Ja sitten kootaan tästä tommonen vipuhärveli jutska. Au. Voisitko tehdä jotain, Cyborg? So much debris. I wouldn't want it lying around in my city. We should clean it up. Yeah, we could make something to fight Brainiac, but I'm not sure. Don't listen to me. No, ei, onko pakko ampua? Siis tuo ei tehnyt mitään tuolle, eikö Luthor, se vaan antoi niitä niinku hakata mut. Tai ampua siis. Okei, täällä on keltaisia palikkahommeleita. Noin. Saarioisten kinkkupitsat. Eiku niin, magneetti. Yeah.
Minkä hiivattiin. Aina pitää yksi kerralla. Noin. Jees. Ei voi näin paljon porukkaa tulla. Vielä tarvii muutaman palasen. Kun näin annan kivasti mulle rauhaa etes. No nyt se on. Mitä hemmetti oi? Voitteko mennä muualle, että mä voisin ampua sitä niinku, että mä pääsisin eteenpäin tässä pelissä? No niin. No miksi ei ammu? Se lukitautu, mutta ei ammu. No niin, jos nyt ei, kun kukaan ei häiritse. Noi. Tulisiko täältä viimeiset osat? Ei mun pitänyt pommia laittaa. Come on! Ai, se oli minikitti vaan. Mistä mä sitä saan oikein? Ne viimeiset osat. Paitsi etkö ne auttaisiko tää nyt? No nyt se... Siis mitä ihmettä oikein se antaa niinku... En mä tii. Kun se vaan oli sille, että kun mä yritin, se ei antanut mun täältä. Sitten se yhtäkkiä antaa tähän tässä. Mä menen tänne, so long. Täältä varmaan saan viimeiset palaset. Olisiko siinä? No niin, vähän ylimääräistäkin saatiin. Ja noin. Ja sitten tästä. Toivottavasti päästäis tallennuspisteelle, kun meidän on aika tässä loppu kesken. Throw this at Brainiac's ship, but I wouldn't like that if it happened to me. We've got to throw it to stop Brainiac, but what if I miss? No ei hätää, minä voin tehdä se. Jos Cyborg ei sitä tee, niin minä teen. Osuuko se? Ei se ainakaan näy. Ah jaa, se ei osunut. Osui jonkin rakennuksen kulmaan varmastikin. Noin. We got him. Does he look mad at us? Oh, I do hope he's all right. Well, let's send him a present to say we're sorry. I do love a good carnival, the games, the rides. Siellä, ei vähätkään onko tuo tallennus pistetty vai? Onko ei oo? Onko tänne nyt emme tallennus piste? En mä nyt halua ikuisuksi tää jatkaa, ainakaan tänään nyt. Siis ei täällä näy tallennuspiste, pitää ihmettä. Enkä mä nyt viitti, että kesken levelin voi lähteä. No, pakko kai se vielä hoitaa. No, siinä oli kyllä semmonen. No noin. Toivottavasti en jää niin pahasti jumiin tässä kohtaa, kun jäin siinä äskeisessä. Ha. Oh, niin paljon leikoja. Hamster ball. Aboriginal perhana. Hei, vois se nyt. Mitä pitää niinku tehdä? Voitteko te mennä muualle, että mä voin miettiä rauhassa? Siis täh! Mitä? Herra jumala! Ai jaa, mun piti pyöriä tässä.
Aika siinä sitten pitää. Au! Upsista. Eiku niin joo se pallo. Vai mitä? Mitä? Okei, mä tein taikatempu. Okei, tuo ei auttanut. Ai, no, tuosta vedetään tuo. Pyörii. Mikäs sitten? Vai osaako Flash tehdä jotain? Mistä antaa? Ja, noin. Okei, piti Flashi ottaa. Nyt nopeesti. Sairaan nopeeta. Mä haluun tallennuspisteen. Mitä on pitää tehdä täällä? Rikotaan vaikka paikkoja ja katsotaan saadaanko pitää hyödyllistä. Tota ei me voida rikkoa edes. Tarvitsee joku laaseri. Eikä Jokerilla mun mielestä ollut mitään laaserikykyä. Joker! Se sitten lensi sinne alas. Eiku hei täällä on vielä. Ja tuossakin on vielä. Mitä mä en näe tätäkään huomannut. Pitää olla kyllä sokea ihminen, ettei näitä huomaa. Onko täällä vielä jossain? Mutta miten tonne pääseepi? Mitä mä tämän saan oikein? Tai sitten tää on taas joku sivuhommeli vaan. Joku kerättävä juttu. Okei. Se piti rikko näkeen tulla. No ja sitten juosta ihan virvulujaa. Antakaa tallennuspiste. Mä olisin, että voisi hetken pelata tätä, että, mutta tää ei panna mulle tallennuspistettä. We'll meet again. Oh, why do I suddenly love the name Ferris? I wanted a Ferris wheel, but I'll build something even better. No niin. No voi hiivotti, menkää muualle niitten pyssyjen kanssa. Oho, en pitää pitää Super Tornado. No ja sitten sieltä vaan rakennetaan joku ihan hullu raiteet. A closer look at our lovely roller coaster. You mean my roller coaster. Mine. Sähköpuku. Oh, lovely. The fairground is saved. At least what's left of it. How come you got to press the button to stop Brainiac? I wanted to press it. Please, oisko jo tallennuspiste? Stop being so optimistic, Grundy! You're cramping my bad girl image! Cheetah, we need Grundy's optimism! Now more than ever! I bet there's something in those botanical gardens we can use. Right. Just need to get the giant plants anyway. Let's find the roots. Solomon Grundy hoped that root not far away! No, toivot, että tämän jälkeen saa joku tallennuspiste. Kun mä en tiedä, no, se varmaan olisikin tallentanut siihen kohtaan, ennen kuin mä painoin sitä continue story. Varmasti jos muuten se tehnyt, niin... Noin. Siellä olisi minikitti. Mikä? Dive suit. Sieltä viimeinen puku Robinillekin. Sukelluspuku. Apua on. Miten mä pilastan sut? Mitä
ketä oikeesti pelastetaan, mä tiiin. Joo, dive suit, okei. Okay. Aha, tässä on laaseri, hemmetti. Okei. Okay. We need you! Noin. Jees, se löydetty. Tuolla on sitten seuraava. Mä jo näen sen. Täällä näin. Mm-hmm. No mitä pitää tolle tehdä? No, onko toi sitten semmonen? Grandi! Oo. Oh. No mene muualle, että mä voit smashaa vähän. Noin, anna minun kaivaa, tunnelia kaivaa. Wow. Come on. Miksei tää voi osua? Noin, vielä yksi. One more to go. Paitsi, otetaan ehkä cheetah. Paitsi, grandi. Tää on varmaan grandi homma. Mene, se vaan painaa sen maan alla. Master Robin. We did it. The plant's retracting. Grundy, can you find anything to use against Brainiac? Solomon Grundy hopes so. Noin. Zombi kävely. Ja sitten maan alle. Mä edes silloin tiennyt, että kun tähän tuli tuo Batmarka Cities, tuo Grand, että se on niinku silleen zombi. Ei tullut yhtään mieleen silloin, mutta nyt kun katsoo tätä kävelytyyliä ja niin edelleen. Pois tieltä. Kaboom! Mä näen tallennuspisteen! Mä näen tallennuspisteen! Checkpointaa! Kiitos. Noin. Save and exit. Proxy will be save and you will return to title screen. Joo. Save and exit. Kyllä. No niin, lävettiämme tallennuspiste.
Mutta mä ainakin huomaan, että Wonder Woman on nyt silleen, että kun siihen ammuttiin säde, niin se on aika vihainen ja sitten tuo Flash on vähän silleen, että se haluaa niinku kaiken tavallaan. En mä tiedä miten paremmin tuota voi kuvailla. Ja Jokeri ilmeisesti on vaan silleen, että se niinku rakastaa kaikkea, en mä tiedä. Joo. Ja kun just olin lopettamassa, niin heti jo silleen, että joo, tunti kuvattu videollekin tallennettu. Mutta joo, jättäkää tykkäys, jos piditte osuutta nähdä edelleen lisää Lego Batman 3. Meikäläinen oli Temets, kuten aina nähdään ensi kerralla. Tyypit, se on mun puolesta ensi kertaan, ja hei hei.